päivää kaikki YouTube-ihmiset. Minä olen Riikka Romantikko, kyllä päivää. Mukavaa nähdä ja minä opiskelen rakkautta yliopistossa, niin kuin hyvin sydämellinen ja hyvin lennukas ja rakastavainen. Minun nimeni tässä on Riikka Romantikko, kun kertoo hyvin minun pääaineestani yliopistossa, että kyllä minä tykkään rakkaudesta ja kyllä minä tykkään kaikista tämmöistä hyvin kaikista ystävällisyydestä ja kaikista, koska ystävänpäiväkin on tulossa, niin minä olen onnellinen. Tässä on minun tuttuni Reijo. Minä olen Reijo Realisti, valtiotieteiden maisteri. Minä annan arvosteluja kirjoista. Loistavaa. Heitä täällä siis elämänkirjallisuuden festivaalilla. Mukavaa oli teettävät. Sitten kun saisi vielä sellaisen hieno loppuheilutuksen YouTubelaisille. Okei. Jee! Hei! Kuinka sinä olet ja mitä sinä täällä teet? Olen Janette Hannukainen, Sanataideyhdistysyöstäjän sanataideopettaja ja Savu-projektin vetäjä. Olen täällä tänään ohjastamassa projektini nuoria kritiikkikioskissa, jossa he esiintyvät tällaisissa omituisissa kriitikkohahmoissa ja antavat sitten festivaaliväelle kritiikkiä haluamistaan teksteistä. Aivan loistavaa. Millainen tunnelma sinun mielestäsi täällä on ollut? Onko täällä mukava olla? No hyvin tällainen eloisa tunnelma ja jotenkin vaikka nyt kello ei ole vielä kauhean paljon, niin kuitenkin täällä on hyvä meininki, että tuntuu, että ihmiset on löytäneet tämän paikan kyllä ihan hyvin. Millainen tämä pajajuttu on, mitä siellä vedät? Mikä sen ideana on? No meidän kriitikoista nyt toinen puolisko, eli 2 henkilöä, Anneli Pirtsakka ja UFO-tutkija UF Oksa päivystävät tällä hetkellä Lastenkulttuurikeskus Rullassa, jossa lapset voivat tulla pyytämään lempirunostaan tai sadustaan arviota ja sitten kriitikot kertovat, että mitä mieltä he ovat. UF Oksa yleensä haluaa vähän, että olisi ufoja niissä tarinoissa ja sitten Anneli Pirtsakka taas löytää kaikesta kaikkea positiivista ja ihanaa. Ja sitten taas Riikka Romantikko haikailee tietysti aina rakkaustarinoiden perään ja Reijo Realisti taas järjellisiä syitä kaikille tapahtumille tarinoissa. Ja tosiaan nyt sitten osa heistä kiertää täällä festivaalialueella tarjoamassa kritiikkipalvelua. Aivan loistavaa. Ja heitä tuossa jo hieman kuvasinkin jo aikaisemmin näistä pari mainittua. Vapaat terveiset vielä sitten kaikille YouTube-katsojille täältä elämänkirjallisuuden festivaalilta. No, kirjallisuus elää. Se on hieno asia, sen voi huomata täällä. Aivan loistavaa. Kiitoksia sinulle. Kiitos. Mä olen täällä elämänkirjallisuuden festivaalilla ja Työväen keskusmuseo Verstalla justa. Ja mä näytän teille hylätyt laitteet. Täällä on orpoa äänentoistolaitteisto. Mitä liian niillä tehdäänkään sitten? Joku ehkä tulee kenties lausumaan tällä mikrofonilla tänne asioita. Hyvin mielenkiintoista. Ja tällä hetkellä se on hylättynä. Jee. Ajatella, jos minä alkaisin siihen välisemään, mitähän jengi tuumaisi. Niin. Veikkaan kuitenkin, että on syytä olettaa, että joku sitä mikrofonia jossain vaiheessa käyttää. Mutta se en ole minä. Elämänkirjallisuuden festivaali Ruvens. Joo, Krista Sydän täällä vaan kuvailee Susanna Taivaalsalmen hienoja kenkiä elämänkirjallisuuden festivaalilla. Susanna Taivaalsalmi miettii, että kuka hänen kenkiensä tänään nuolee. Eikä anna näin ollen siis haastattelua. Kengät puhukoot puolesta. Täällä on kuitenkin hänellä ympärillään fanilauma. Heidän kenkänsä näytän hienosti. Ovat nekin komea. Tuollakin on kenkiä. Täysin on fanien ympäröimänä. Kengät puhuvat, sanovat kops kops. Niin. Joo, Krista Sydän päättää tämän kohtaa sitten tämän lähetyksen. Ja kiittää Susanna Taivaalsalmen kenkiä ja niiden kantajaa.